kaikille. Nyt mä kuvaan tällaista joulukohtia. Joulukohtien askarteluvideota, missä mä teen kyllä joulukohtiin. Taitaa tehdä vaan yhden, jos mä en saisi ehdi tehdä muita kohtia. Mutta joo. Mä en näe näitä tarvikkeita tässä, mutta mä teen ainakin peruspunaiselle kartongille. Mitä likaa tossa? Jääk. Mutta joo, näitä taisi jäädä viime vuodelta. Mutta nyt on ostettu uusiakin, niin sitten saa myös loppukortit tehtyä. Mutta joo, mä oon tehnyt jo jonkin verran kortteja. Mutta sitten vielä nää muut kortteja tekemät. Vielä olisiko... Mä teen koneelle pienet kortit, koska nyt ei vaan tarvitse tämän kokoisia kortteja. Niin mä teen semmoset tästä niin tyylin tuon kokoisia kortteja. Eli ei hirveän isoja, mutta mun mielestä ne ei tarvitse. Mutta joo, nyt mä näytän näiden, mitä on tullut noista joulukalentereista. Eli joo, koska nopea, kun pysyy sitten tästä askarteluvideosta, missä mä teen jotain joulukortteja, niin sitten mä voin näyttää, mitä, millaiset pääsiäiskortit mä teen, ja silleen, niin koska nopea, kun pysyy saattaa lisätä se video, niin muistakaa tilaa, että mä kannan aktiivisesti tilauksessa, ja eiköhän aloittaa. Mä oon miettinyt muuten tuossa 100 tilaajan spesiaalia, mutta mä ajattelin, että seuraajat vois päättää, tai niin, vois päättää sen, mitä mä teen, eli sen extreme, eli siitä olisi sitten semmosia, joista minkä verran mä lakkaan kynnet vaikka, ja tollasia kysymyksiä. Ja tälleen, niin joo, muistakaa mennä peukku pystyyn, sit jos tykkää tällaista askartavideosta, mutta joo, 100 tilan special on niin, ja suuri ja silleen, niin se pitää olla oikeesti tosi hyvä. Mutta joo, nyt mennään tähän, mikä tää on, Farm World kalenteri. Sori, jos en osaa lausua, koska näin mun lausumista ei ole mitään parhaita, mutta mä näytän tässä videolla nää, joten, niin. Mä en kirjoita ton alas, enkä laita sitten Insta My Story tai tarinaan, kun missä nyt ikinä onkaan. Suomeksi se on tarina, mutta englanniksi se on My Story sitten, kun missä nyt ikinä haluu sanoa itse. Mutta tällainen, eli mä näytän, tällainen laatikko tuli. Tää on sitten 16-18 lukujen, ja mä en muista tätä. Eli tää tuli 18 lukusta, tää 17 ja tää 16 lukusta, meniköhän se niin. Eli joo, ja nää tuli mun mielestä tyhmää, että nää on laitettu eri lukuihin, mutta onhan se nyt ymmärrettävää, että niin, mutta kyllä mä nyt olisin laittanut nää samaan, kun sitä kiikulaudan saa nyt vasta valmiiksi. Mutta tällaiset tuli. Laitetaan tonne. Sitten siitä Wildlife, eli en osaa lausumalla sitäkään, mutta näin on shakekalentereita. Eli tämmöset omenat, vihreät omenat tuli. Sitten tuli tämmönen muki. Ja tämmönen pieni sininen lintunen. Tommonen. Sori, jos on huono. Huonosti näkyy. Mutta sitten ei puto mennä krako. Sitten tästä Revolutionin mekkikalenterista tuli tämmönen. Tää oli mun ehkä kaikista eniten odottama juttu. Juksi. Totta kai mä odotan luomiopaletteekin, mutta tää peili on ihan sikakiva. Tää on tämmönen Revolutionin peili. Tää on ihan sikahieno tää pinta. Tää on ihan sairaan hieno. Ja sitten tuli tämmönen, olisiko tää tuli 17 luukusta? Tää tuli 17 lukusta, tää 18 lukusta ja tää 16 lukusta, menikään se niin. Pelkään nää putoutuu toiselle puolelle, laitan ne tulee varovasti. Moi. Mutta joo, eikö nyt aloita askartelemaan. Eli ei tarvitse mitään kuin alusta. No okei, jos sä teet pöydän ääressä, niin. Mutta mä nyt kuvaan tässä, niin sen takia mä teen tässä sängyssä. Koska tää nyt on tää mun kuvauspaikka yleensä. Eli joo. Eli joo, punaiset kartonkin. Sitten mä oon tehnyt valmiiksi tämmösiä jalat suoraksi. Pystyy kunnolla. Mutta siis ekana mä oon tehnyt tämmösiä, värittänyt tämmösiä muka lahjapaketteja. Sitten sen jälkeen tämmösen kyltin mä teen tohon. Ja sitten tämmönen hamsteri. Okei, tää on tosi niinku ylimitoitettu ehkä. Mutta mä teen tämmönen, tää on Sapsanissa tämmönen joulu. Se on tämmönen tonttulakki. Ja joo. Sitten on tämmöset viikset. Ja jos te nyt ihmette, että mikä tuon kädessä on, niin se on jauhomaton. Joo. Sellaisia. Hamsterit sitten syö. Musta, no niistä tätä tykkää. Tykkää aika paljon, vaikka niissä mun mielestä on mitään syötävää, koska ne on tyhjiä sit sisältä. Niissä on ne kuoret. Mutta joo, eiköhän haluteta. Eli ensimmäisenä tarvitaan liimaa. Eli me ekana, ja muistakaa taittaa sitä A4 paperi. Jos haluat tehdä punaisena, niin ei ole pakko tehdä punaisena, jos ei tykkää punaisesta. Ja mä oon siis leikannut nää jo valmiiksi, jotta nää on helpompi sitten tässä videon laittaa. Ja sen takia mä oon leikannut nää valmiiksi. Niin joo.
Tää saa nyt sitten, koska mä veikkaan, että tästä videosta tulisi 100 minuutin pituinen. Jos mä alkaisin niitä nyt vasta liimailla, mä ajattelin, että näin päin olisi ehkä kivempi. Näin. Mä oon tehnyt siis joku 3 joulukorttia, mutta sitten vielä, koska 2 isoa korttia vielä puuttuu, niin... joo. Niin sen jälkeen, oliks täällä jotain glitteriä? Sitten seuraavaksi mä laitan tämmöstä Dover joku Crafts, joku tämmönen mä oon tän City Marketista joskus tällainen, olisiko viime vuonna, mutta sitten tää jää käyttämättä, koska mulla on tämmönen kone, mulla on näitä 2 ja toisen mä käytin. Mä kai siellä sitten vähän tukkiutuu. No niin. Mutta tästä tulee hieno, ettei epäonnistu, koska näitä kohteja yleensä on epäonnistunut. No, nyt se näyttää toistaiseksi tältä. Sitten seuraavaksi laitetaan nämä lahjapaketit. Tähän näin liimataan tälleen. Okei, tää on vähän ylimitoitettu lahjapaketti, mutta olkoon nyt sitten semmonen ylimitoitettu. Mikäs toinen paketti hukku? Tänne näin. Eli tehdään, tuossa on ne vaakunen tyhmä reuna. Mä en kaas nyt pois. Paketti vähän pienenne, mutta ei voi mitään. Tässä lahjapaketteja mä liimaan tuohon. Nämä värit ei ole kovin kivat, mutta enkö saa nyt luvan kelvata? Mä en tiedä, onko se liimaaminen tai joulukohta, niin pääsi kovin kannattavaa, mutta mä näen nyt tälleen. Tää ei ehkä välttämättä kannata. Meni kynteenkin liimaan. No ehkä tuohon ei vieläkään laita sitä. No toivottavasti se pysyy tuossa. Ja sitten seuraavaksi me laitetaan tää liimalla tähän näin. Vois tuo kynne olla meni. Ja löytähän sitä paremmin. Näin. Ja toi ääni, mikä tuolta kuuluu, koska on semmoinen juoksupyörän juoksemisen ääntä, niin se on jouslapseni taas kerran. Sitten taas liimaa. Ja joo. Toki jos nää mun piirustukset ja värittelykset ei mitään, mä oon parhaampi. Mä en oikeastaan itse oikeasti ihan kamalasti tykkää tosta värittämisestä. Ei oo kyllä mitään mun lempipuuhaa todellakaan. Koska ehkä mä tykkään enemmän piirtää. On värittää, kaikki kynsilakatkin on lähtenyt. Mutta ehkä jouluksi tilaisin vasta uudet. Eli mun mielestä joulukortit jo ehtii sit kun mä julkaisin tämän videon, niin kyllä niitä pitäisi sitten vielä ehtiä. Koi. Tässä videossa olisi jotain hyötyäkin. Mutta sitten sen jälkeen mä käytän tämmösiä Derwentin. Mä olisin tässä varmaan väärinkään taas kerran, mutta tällaisia kuniä mä kuitenkin käytän, niin tällä tehdään täällä toisella päällä. Täällä paksummalla. Tehdään tää rusetti tänne. Toivottavasti tää näkyy. No ei kyllä näy. Mä en tiedä, ne on pudonnut tonnekin. Ne paperkasteen kynät. Lausin varmaan taas kerran väärin. Sori jos mä lausun tosi paljon väärin, koska mä en ole mikään extreme, joka osaa tosi hyvin lausua näitä, koska mä nyt en oikein osaa lausua. Muuta kuin suomea. Ei välttämättä aina sitäkään. Kuitenkin. Mä otan tähän sitten tämmönen liikilausetti. No ei kyllä kovin hyvin tämäkään näe. Tää punainen kartonki, tähän nyt ei aina mene kaikki värit, mitkä haluaisi. No ei tässä nyt kovin hienosti kyllä tullut, mutta ensi kerta sitten. Sitten seuraavaksi laitetaan punaista glitteriä. Ehkä mä laittaisin jonkun muun väristä. No niin, nyt löytyy se glitteri. Ja laitan näihin vähän nauhaa, niin kuin, että onko glitteriä nauhaa. Tämä video voi sitten kestää hirveän kauan, koska mun tässä nyt menee hetki aikaa, kun mä oskahtelen. Tässä ei ole hirveän kuulla sit nää mun tekemä kohti, että nää on vähän tämmösiä näitä vähän huonolla tarvikkeella tehtyjä. Mä en tiedä, onko nää nyt niin huono tarvikka, kai niitä huonompiakin sitten voi olla, mutta... Muutenkin tämmösiä vaan ei ole mitään ekstra tarvikkeita oikeastaan, niin sen takia nää voi olla tosi huonoja. Että... Joo, tiedän, että ei nää ole mitään hienompia ikinä, mutta saa nyt luvan kelvata. Näin. Nyt on tää. Tosi hieno tuli. Joo, ai glitteriä on.
paljon ja siitä voisi olla aina kiinni. Ja seuraavaksi nähdään toinen... Käytetään näyttää tällä hetkellä. Mä unohdin sen kynän, vaikka mä haastelin ennen videota ottaa sen taas tänään, mutta kun unohdin sen, niin sitten unohdin. Ja nyt pitäis käydä hakea sieltä semmonen kynä, jolta hyvää joulua ja onneista uutta vuotta. Ja näin. Mutta unohdin sen semmosen, mikä sen nimi on. Se on semmonen tosi kiva kynä. Niin mä olisin tarvista, että siinä on pelkkää mustaa siellä väriä, niin olisin halunnut kertoa kultaisella, mutta menkää nyt tämän kerran sitten musta teksti. Koska ehkä kultainen olisi sopinut paremmin joulun, mutta olkoon nyt sitten tämän kerran. Tää oli kyllä nyt ihan ylimitoitettu. Ja mä inhoon tän glitteriliiman korjaamista, kun nää yleensä ei tahdo onnistua. Ja tää ei ole ehkä maailman paras idea tehdä tällä näin. Koska pöydällä olisi ehkä parempi tehdä, mutta tehdään nyt kun tässä ollaan. Näin. Ei kyllä tullut mikään kovin hieno, mutta saa olla vaan kelpata. Noin, nyt on valmista. Ei tullu kyllä mikään hieno, mutta saa olla vaan kelpata. Tossa toisesta kyllä tuli paljon hienompi. Eli tänne näyttää. Sitten seuraavaksi liimataan, niin kuin aina, tarroja. Kuka äsken näitä ikkunaakin? No, ehkä näitä sitten voi ikkunaakin äsken. Mutta tässä on nyt tällaisia aika rajoitettu valikoima, koska olisi hienoa, mitä ollaan käytetty jo. Laitan tommonen tarra tuohon roikkumaan. Noin, ohon, menikö se vinoon? Toivottavasti ei. No, kyllä se vinossa. Nyt siinä lähti värikin. No, laitetaan se samaan kohtaan, mutta ei vinoa. Noin. Tällainen, niin sitten voitaisiin saada joku tuommoinen lumihiutale tonne yläreunaan. Noin, niin tämmönen. Ja sen jälkeen tarvitaan tämä. Mä en vaan tiedä, laitaks mä noita viiksiä milläänkin tähän, mutta ei varmaan. Vaan. Mä en yrittänyt tätä muuta kuin tuon. Ja joo, no niin, sitten laitan vähän liimaa. Sarvet putoaa. No niin, nyt ne on kunnollas. Noin, nyt se on liimattu. Ja sitten otan täältä näin. Tuohon pitäisi tulla vielä yksi paketti, jopa sitten tämä safsa niin kuin voisi seisoo. Voi tonttulaakin pitää laittaa vielä määrin. No nyt se on kunnolla kiinni. Sitten tarvitaan näitä punaisia kyniä. Siis näitä värikyniä. Ja sitten otetaan täältä vähän punainen väri. Ja mä otin sen takia, että on isot posket, koska Sapsan aina tykkää laittaa sinne poskeen kaikkea ja viedä pesään. Mutta sen takia puolesta ruuista on aina vaan sehän pesässä, eli ainahan sillä niitä sieltä ruokaakin löytyy, mutta sä oot tänne poskissa kantaa sinne pesään. Joka on muuten todella ärsyttävää, kun se ei syö niitä. Ja sitten aluksi, kun se tuli, muutti meille, niin mä luulin aina, että se on syönyt kaiken, mutta ei ollut. Lumikroisos teki kyllä samaa, mutta ei se niin paljon. Se yleensä enemmän, silloin semmonen ylätaso siellä, niin yleensä sinne laitettiin silloin niitä muita pähkinöitä. Ja silloin yleensä vaan ne vei pois, mutta ei se nyt kaikki vienä. Tuohon mä en ehkä laita glitteriä. Sitten tehdään vaaleanpunainen nenä. Tai nenänpää. Onks mulla mulla vaaleanpunaiset kynä? No ei kyllä taida olla. Ei vaaleanpunaiset glitteriä eikä mitään. Onko
olisikohan tää? Jos mä vetäisin tää nyt tästä kaikki. Ei putoa mitään. Ei ollu. Kaikki hienot on viety. Arsa kaikki hienot on kadonnut. No, eikä siinä sitten mikään muu auto. Tää ylivikos tussilla. Vaalempana ei enää mitään. Ei tässä mitään tulla mitään. Eli kyllä sit jotain tulee. Ja vähän vaaleanpunaista vähän noihin jalkoihinkin. No kyllä epäonnistu suoraan sanottuna. Ja tota on tietenkään saa korjattua enää. Kaiken muun kyllä saa enää näistä korteista korjattua. Mut ne, mitkä ei halua sitä korjantua, mutta nyt sillä on vaaleanpunainen. Voi hitsi, kun epäonnistuu. No ei vain mitä, mä yritän saada kumitettua. Eka nää korvat, mä olisin jotain epämääräistä. Kun sapsani on sellainen tumma kohta siellä korvassa, niin... Joo. Yritän pitää vähän tummat noista jaloista, jos sä sillä vähän peitit. No, ei kyllä onnistu. No niin, nää on tommoset tyhmät vaaleanpunaiset. Nyt tuolta näyttää. Ja joo, nyt sitten leikataan kuvia paperista. Laitetaan kortti hetkeksi sivu. Mutta joo. Eli kuvia paperista leikataan. Täältä jonkun näköinen lahjapaketti. Tai olisikohan tuossa toisesta, että olisikohan siitä joku kiva. No tästä on kiva. Koko ajan menee kiinni. Värinpäin saa se kiinni. No niin, ja nyt sitten tehdään tästä ei epämuodostunut. Ei mahdu tämän väliin vielä. Tämä on nyt siis vähän pidempi ja vähän ohuempi ja lyhyempi. Ei, kun tämä on vähän lyhyempi paketti siis. Tämä ei kyllä yhtään pidempi. Ei mahdu vieläkään tämän väliin. Vielä tätä ahaa pitää vähän. Vähän alhaalta vielä pois. No niin. Ja nyt se on hyvä. Nyt liimataan tämä. Missä mun liima? No tossa. Nyt liimataan se tänne kiinni. Ja joo. Näin. Ja hyvää joulua muuten teille kaikille. Ja joo. Tämä video on varmaan kestänyt jo 100 vuotta, mutta joo. No niin, nyt sitten laitetaan vähän glitteriä. Nämä videot useimmitenkin kestää aika kauan. Niin sitten mukavasti vielä tämäkin video on vähän pidempi. Joo, laitan tämän glitter. Glitterpallot. Lumipallot tuonne. Noin, ja nyt tää on valmis enää tekstiä vaille. Niin tää edessä on valmis. Mä en oo sitten enää nopeasti näitä joulukortteja, mutta nyt mun on pakko tehdä, koska tää video pyörii. Mä voisin tätä leikkiä lähempää, mutta tää näyttää edestä. Oho, tää on kestänyt jo 20 minuuttia, mutta tältä näyttää edestä päin. Tää on ihan älyttömän sepä mun mielestä. Ja tuohon tulee sitten tekstinä hyvää joulua. Ja joo, tää alussa on tämmönen Barbie, älkäpähtä kuin Barbie-kirja. Mutta enää sitten sisäpuoli. Ja eiköhän auta tekemään tätä sisäpuolta tähän. Toivotaan, että tää on nyt hyvin, koska mä en nyt oikein ole varma, että onko se hyvin, mutta toivottavasti on hyvin. Ja eiköhän auta tekemään sisäpuolta. Ja ekana otetaan tämmönen. No niin. Esitään jotain hyvää paperia. Tai kuviopaperia. Jos joku muistaa vielä Adlibriksen joku paketin avausvideo tai sellainen, niin sillä videolla mä näytän, kun mä oon ostanut tän. Hienoja täällä on kyllä, mutta ei tähän teemaan sopii. Vaikka on muut kuvia, jotka löytyy mun kuin joulusia. Tää ei ole kyllä ollutkaan mikään joulunen, mutta nyt löytyy joku. Täällä löytyy tämmönen kuva, mutta katsotaan, jos onko siellä muita. Mun puput tuossa kyllä oli, mutta... Otetaan tää kuva. Tässä missä on kuvioskuksen tuolla.
Veikataan toi, onko tää nyt peura vai joku, no ei se kyllä mikään hirvi voi olla, pakko peura. Peuran kuva, veikataan tosta irti. Tää on kyllä nyt erittäin epämuodostunut, niin leikataan tuosta alhaalta tuosta pois. Ja leikataan tästä sivuilta. Noin. Tällainen tuli. Joo. Sitten on tässä kuviopaperia, ja suurimmaksi osaksi mä käytän yleensä joulukortteissa kuviopaperia, koska mun mielestä näistä on ihan älyttömän hienoa tehtyä, ja siis ja... No, ei tarvi kaikkea niinku suorastaan tehdä itse. Kun se kuviopaperi vähän niinku auttaa. Eletään tällaista kuviopaperia, kelaan sit tohon se teksti. Ja, joo. No niin. No niin, otan tällainen ja sittenhän se semmoinen, missä lukee toivottaa tai hyvää tai terveisin. Ja se semmoinen kohta, mä kyllä kertoin olisin, että mä kertoin siinä aina jouluna, että toivottaa, koska mun mielestä se on ehkä joulusempi sana. Ja ehkä se sopii tuohon jouluun. Ja silleen ehkä sitten kertoin yleensä toivottaa. Mutta... Tää on nyt se lappu. Siis ne tulee tää. No, eiköhän ota liinaa. Eli ensin leikataan tää kuvio saksella. Ja nää merkki on Fiskars. Joskus ostettu jossain kirpparilta. Niin en voi tiedä mistä on ostettu, mutta tällaiset sakset kuitenkin. No niin, eiköhän tää nyt jotenkin suora. Okei, se on kylminä. Mutta nyt liimataan. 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 Mä en itse hirveästi oikeesti mua harmittaa, jos mä oon joskus mennyt ostamaan tällaisia glitteriliimaa, koska mä tein suoraan sen tuotu oikeesti hiuksiin. Mä tein tuu oikeestaan suoraan sen tuotu nyt käytettyä hirveän usein. Mä käytän aina valkoistuun siitä. Liimaa. Niin, joo. Tää video mä en ehdi kyllä tehdä muita joulukortteja. Mutta, joo. Mä ajattelin, että mä hyvältäin vielä kanien joulukortit, mutta enpä ehdikään. Tuli hirveän pieni lappu, nyt on kyllä pettynyt. No laitetaan sitten tarroja tässä lisää, koska tarrat aina, jos ei oikeasti ole hirveän hyvä piirtää, niin tää on päästä. Tarrat on aina tosi hyviä vaihtoehtoja, jos ei ole hyvä piirtämään. Tai ei vaan oikeastaan niin kuin halua tehdä mitä joukotteja, koska luulee aina, että ne on epäonnistunut. Oikeasti on. Noin. Sitten otan tuosta tommonen... tommonen peuran kuva vielä. Noin. Mä ärsytän ensi kauan, kun mä en ottanut sitä mustaakin nähnyt. Mutta joo, sit laitan ton alareunan tällainen. Tää video varmaan kestää kohta puoli tuntia, mutta joo. Toivottavasti sitten liian kauaa. Ja sitten mä otan vielä tällaisen peurakuvan tänne. Oho. Näin. Liimaa näissä korteissa mulla ainakin menee ihan törkeän paljon. Laitan mä se peurakuva tuohon. No, oho, nyt meni jo vinoon. Joku silmä käsissä. No niin. Nyt alkaa näyttää ihan hyvä, että ei tarvoja enää tarvita. Sitten liima on käsissä. Mitäs toi on? Katsotaanko sitä näin rakua? No ihan varmaan putos. Täytyy sitten katsoa siinä videot putos, kun se on rakua. Joku ei putos. Löyty. Ja avaria yleensä tarvii aina näissä ihan sikana kaikkia. Mun tarvikkeet tarvii aina ihan sikana. Ja kaikkea nyt tarvii aina. Mutta joo. Sitten tässä glitterliimaa. Mä en tiedä, mutta tälläkään tämä epäonnistuu. Toivottavasti ei. Eli piirretään sydän. Onkohan sydän hyvä? Näissä. No kun piirretään sydän.
No se kyllä epäonnistui. Pahemman kerran epäonnistui. No niin, nyt tässä tuli ihan jees. Ja sitten sitä glitteriä. Siis. Tässä kestää sitten 100 vuotta kuivua. Näin. Tosi spesiaali kortti tehdään tästä. Ja joo. Tulee lisää liimaa. Ihan vähän vaan, no niin. No ei kyllä tullut hirveästi lisää liimaa, mutta sitten pyyhitään sitä tästä ympäri. Ettei tule mitään kerroksia tähän, koska tässä oli joku kerros jo. No mutta nyt se on puhdas kuitenkin. Ja sitten pyyhitään noin rääppeet tästä reunulta. No voi hitsi, eihän se korjaa. Mä korjailen nämä reunat tällaisella tavallisella liimalla. Ja tää oli siis kans Citymarketissa muistaakseni ostettu. Ja nämä tavalliset, nämä on muita tavallisia vikeitä. Ja joo. Laitan tuohon vähän lisää glitteriviimaa. No tää kyllä vähän erottuu kyllä tosta, mutta se on nyt luvan käydä. Tuli ihan hirveä tosta sydämestä kyllä, mutta se on nyt luvan käydä. Tää on nyt valmis. Okei, sit sydämestä tuli ihan karmi vaan toi pilaston kortti. No niin, yritän kumittaa tota. Ei kyllä onnistu. Ei kyllä. Ja nyt mä voisin käydä hakemassa sen kynän, jotta mä saan kirjoitettua noin tekstit noihin. Mä en oo ihan varma, noin löytyyhän se. Sitä on vähän lisää paperia. Ja tää video on kestänyt 27 minuuttia. Huhuhku on kauan kestänyt. No, joo, ei voi mitään. Koska mulla kestää yleensä, mä oon tunti tehdä yhtä joulukorttia, niin nyt sit on kestänyt ihan vähemmän aikaa, mutta se olisi hyvä juttu vaan. Ja nyt kirjoitetaan. Hyvä. Hyvä. Joo. Hyvä joulua ja on. Uutta. No. Toivottaa. Käteen musta. Noin. Ja joo. Tällaisena, mikä onko se kalligrafia kynä? Kalligraphy-kynä. Se olisi skajanlaista. Mutta joo, tällainen kohti tuli. Mä kirjoitan, koska kun tää sisäpuoli kuivuu täältä vielä, niin mä kirjoitan tähän hyvää joulua, johon näissä otava tehdään etukanteen vielä. Glitteriliimaa. Niin tällähän puolella, mutta sitten mä kirjoitan sisäpuolella vielä sen nimen, kelle tää tulee. Ja joo, nyt mä näytän vielä lähempää. Muistakaa paljon peukku pystyä sykätellä se askartoon videossa. Joo, mä tiedän, että tässä on 100 vuoden pituinen video. Mutta joo. Muistakaa paljon peukku pystyä sykätellä tässä videossa. Tällaisissa videoissa muistakaa teillä kadota altaisuuden tilauksessa. Ja joo, ehkä nyt katsomatta millainen tässä joulukortissa tuli. Eli tällainen. Tuli tohon tulee teksti. Ja tällainen kortti tuli. Toisen säpsäni. Ja joo, tältä näyttää. Okei, sori, että mä käsin meni vähän huonosti, mutta ei voi mitään. Näin. Nyt kun katsotaan kokonaisuudessa, niin ei tuota, ehkä tuota huomaa tuota. No mutta joo. Ja tällainen sotku tuli tänne mun huoneeseen, niin ehkä mä sitten siivoan. Mutta joo, tää kynä on siis täällä se tiket, jos se vuotuu vuotoa, niin se tuki se on tuolla pussissa. Mutta joo, muistakaa mennä peukku pystyä tykkää tällaisessa askartoon videossa, muistakaa tämän kanavan alaisemmin tilauksessa. Ja joo, mun kädet on nyt ihan liimaisia. Joo, mut hei, se olisi sitten ensi videon ja hyvää joulua ja kiitos sen super paljon 95 tilaajalle. Ja se olisi sitten ensi videon, moi moi!